Tervetuloa päivävalmentajat Pekka Kangasalusta, Kirkko Vantaasta ja Pasi Räsänen Vaasa Sportista. Ja lehdistön edustajat myös. Ottelu on juuri päättynyt 2-1 Sportille. Tiukka oli ainakin lopussa ja ehkä voi ottamassa. Niin, en tiedä paljon tonnin sakolla saisi puhua, mutta koitetaan malttaa mieli. Joo. Lähdettiin helvetin hyvin peliin, oltiin eka 10 minuuttia, oltiin selkeästi terävempiä. Sitten muutama kuriton ratkaisu, mistä kaveri sai käännettyä paineen sitten ja pääsi peliin mukaan. Ja helvetin tyhmiä jäähyjä osa, mutta kyllä sitten jossain kohtaa peliä tuntui, että pelattiin 7 vastaan. Niin kuin se monesti Vaasassa on ja muissakin tämmöisissä liiganousua havittelevissa paikoissa, että niin kyllä siinä niin kuin pientä potkitaan päähän aika urakalla, mutta ei me siihen kaaduttu. Mutta totta kai se vituttaa ja raikkaasti. Tyhmiä jäähyjä ei millään voi jaksaa pelata saantana tuommoisella jäähymäärällä, se on ihan selvä. On ihan täyttä paskaa. Sen tietää jokainen kollega vieressäkin, että sitten kun joudut samoja jätkiä tuossa pumppaan, alivoimat, ylivoimat, 5-5, niin ei sitä energiaa löydy sinne loppuun, että se on semmoista näennäistä pyristelyä, mutta kyllä mä noista jätkistä sillä lailla ylpeä on, kyllä ne jätti kentälle kaiken mitä löytyi ja tänään se ei riittänyt, että kyllähän laajempi materiaalihan selkeästi sitten pystyi niin kuin vaihdosta toiseen tuottaa parempia tilanteita ja saamaan pitkiä pyörityksiä ja sitä kautta sitten väsyttää meidät ja teki ne tarvittavat maalit ja ei siinä mitään. Kunnioitetaan lopputulosta ja sillä sipuli. Onnittelut Sportille, ei muuta. Ja entäs Pasi? No joo, taas huono startti niin kuin eilenkin ja jotenkin tuntui, että ei päästy, mutta toisaalta tiedettiin kyllä, että Vantaa edellisenkin kerran tänne, kun tultiin, niin 3 antaa voimakkaan paineen ja pyrkii sillä estämään meidän sytyttämisen, tuon yleisön sytyttämisen ja kaiken, että päästäisiin heti alkuun ja onnistuvat siinä. Me vähän oltiin pehmeitä ja ei oltu riittävän valmiita ja ei kuitenkaan pelaat uskonut sitä, mitä jo sanottiin eilen illalla ja tänä aamuna tuossa noin, että tiedettiin se ja kyllähän siellä laadukas materiaali, se kärkikentät on vastassa ja erittäin laadukas pakisto pelasivat hyvin ja liikuttuivat kiekkoa, eikä ole päästykään siihen, että meidänkin pitäisi olla sitten niin kuin oikein kova jalka sitten, että mutta mitä pidemmälle peli meni, niin sitä tasaisemmaksi se vääntyi ja tämä on hieno sarja tämä. Tässä jokaisesta pisteestä joudut antaa kaikkes tuonne jäälle ja pelaajat kehittyy ja menee eteenpäin. Että mä oon ylpeä siitä, että 6 pistettä saatiin viikonlopusta ja tässä kuitenkin painetaan kovia harjoituksia koko ajan eteenpäin ja pyritään saamaan vähän palatsia tuohon. Ylivoimapeli tietysti lasken 2 YV-maalia siitä, että just ei varmaan kaveri kerennyt kuin boksista pois, kun tuli se Kokkalan maali. Ja kyllä siinä olisi ollut mahdollisuus ratkaista ja olla vähän niin kuin voimakkaampi myöskin. Että AV me pelattiin tänään hyvin. Alivoima pelattiin hyvin. Ja Kuuselan maalissa otti tarvittavat kopit. Että tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Kiitos. Lehdistö, olkaa hyvä ja esittäkää kysymyksiä. Mitäs toi maalinteko muuten tänään olisi? Sinä voi tehdä muutaman lisää, vaikka tasakentällä. No siellä oli vastustajalla hyvä maalivahti ja erittäin uhrautuva puolustus. Siinä kun katsoo yhtäkin tilannetta, niin siellä oli 5 äijää pötköllään ja halusi suojella maalia ja halusivat ottaa täältä pisteet. Ja niin kuin kaikki haluaa Vaasasta ja meiltä ottaa pisteitä. Että olisi siellä ollut tietyllä tavalla muutamia paikkoja, mutta niin oli kaverillakin, että maalivahdit oli hyviä ja ei mitään, tästä mennään eteen. Entä vielä? Eli kiitos kaikille ja kiitos. Kiitos.